Kuvittele maailma, jossa et voi kuulla puhetta ja kirjoitettua tekstiä on vaikea ymmärtää. Tämä on monen suomalaisen viittomakielisen arkea. Mutta Jumalan sana kuuluu meille kaikille, ja siksi me teemme työtä, jotta myös viittomakieliset voisivat kokea Raamatun ilosanoman omalla äidinkielellään. Viittomakielinen Raamatun käännöstyö on tärkeä tehtävä, jossa Jumalan sana herää eloon käsien, eleiden ja ilmeiden kautta. Käännökset tallennetaan videomuodossa, jotta Raamatun viesti välittyy täydellisesti viittomakielen vivahteissa. Tämä työ ei ole vain sanojen kääntämistä, se on kulttuurin ja ymmärryksen rakentamista alkutekstin ja viittomakielisen käännöksen välillä. Kaikki tehdään tiiviissä yhteistyössä viittomakielisen yhteisön ja alan asiantuntijoiden kanssa, jotta käännökset voisivat koskettaa sydäntä ja puhua suoraan jokaisen elämään. Yhdessä voimme varmistaa, että evankeliumi on saavutettavissa kaikille, myös niille, joille viittomakieli on äidinkieli. Tämä on mahdollisuus olla mukana tekemässä Jumalan valtakunnan työtä. Tässä esimerkkejä jo tehdyistä käännöksistä. Tukesi auttaa viemään toivon ja ilon suoraan viittomakielisen yhteisön käsiin ja sydämiin. Rukoillaan, työskennellään ja tuetaan toisiamme, jotta Jumalan sana voisi tulla eläväksi kaikille. Voit olla tukemassa työtämme taloudellisesti seuraavien kanavien kautta. Kiitos lahjoituksestasi.